Hei! Tervetuloa osallistumaan musiikkikoulutuksen visiotyöhön. Ydinryhmämme on koonnut Helsingin, Tampereen ja Oulun seminaarista visioväittämiä, joita sinä pääset nyt kommentoimaan ja valitsemaan sieltä sopivimmat. Ja mikä parasta, keksimään niitä myös itse. Uudet ja luovatkin ehdotukset ovat toivottavia. Koska vastaaminen on helppoa ja vie aikasi vain parisen minuuttia, voit vastata vaikka useammankin kerran. Nyt kaikki mukaan ja vaikuttamaan. Moi moi!